Terve kaikille. Mun nimeni on Ossi Mäntylahti ja tällä videolla me käydään lävitse sitä, miten varasto arvostetaan Odossa. Varaston arvostus on asia, joka on yleensä sellainen, että se on hirveä kirjanpitäjä liitännäinen asia. Mutta kun me käytetään Odota, niin meidän ei ole pakko olla kirjanpitäjän armoilla, vaan me pystytään näkemään tämä asia itse odosta. Eli me tiedetään, kuinka paljon meillä varastossa on oikeasti arvoa, ja me pystytään niin kuin ymmärtämään se ilman, että meidän pitää niin, kysyä kirjanpitäjä tätä asiaa. Ja kun puhutaan kirjanpitäjistä, niin tämä on myös niin kuin sellainen asia, joka auttaa yrittäjää yhteistyössä kirjanpitäjän kanssa, koska me pystytään antamaan kirjanpitäjälle valmiimpaa materiaalia. Eli toisin sanoen niin kirjanpitoa siis menee paljon helpommaksi. Ja tällä videolla niin, tämä jakautuu kahteen osaan. Ensimmäisessä osassa mä näytän teille että vähän teoriaa siitä, että millä tavalla asia toimii. Ja sitten mennään katsomaan Odo-järjestelmää käytännössä sillä tavalla käyttää Odon versiota 15, mutta mä kerron teille myös, että mitä eroja Odon versiossa 14 ja 16 on. Tässä varsinkin 16 versiossa on tullut uutta, ja kun se julkaistiin tässä tänä syksynä, niin on asioita, jotka on syytä ottaa huomioon. No, tällaisella johdannolla mennään katsomaan tätä esitystä. Ok. Eli luennon aihe on varaston arvostus Odossa. Käsittelee versioita 14, 15 ja 16. Ihan ensimmäisenä, kun me lähdetään tätä asiaa katsomaan, niin meidän pitää pikkasen valmistella ja valmistella tätä, meidän pitää ymmärtää muutamia periaatteita. Ensimmäinen on sellainen, että meidän pitää ymmärtää se, että meillä on, miten Odo käsittelee varaston arvoa. Niin Odossa on tällainen omituinen standard-niminen arvostusmenetelmä. Ja kun me käsitellään standardin valmistusmenetelmää, niin se tarkoittaa sitä, että kirjanpitäjän pitäisi mennä odoseen ja laittaa sinne käsin varaston arvo aina esimerkiksi kerran kuukaudessa. No, tämä on suoraan sanottuna vähän hölmö asia. Mä en usko, että yksikään kirjanpitäjä oikeasti lähtee tekemään tätä. Kyllä me oikeasti halutaan, että varaston arvo lasketaan niin kuin automaattisesti. Ja nyt tähän asiaan sitten liittyy kaksi termiä. Tähän liittyy FIFO ja AVCO. FIFO ja AVCO. Eli toisin sanoen nämä on tapoja, jonka avulla tätä arvostusta tehdään. FIFO on ehkä yleisempi siinä vaiheessa, kun meillä on tuotteita, joiden hankintahinta vaihtelee, ja AVCO on sitten, jos sillä ei ole niin hirveästi väliä. No, miten näitä käsitellään, näitä arvotuksia? Niin näitä käsitellään Odon tuotekategorioiden kautta. Ja tämä on globaali asetus, eli kun me Odon järjestelmästä tämä kerran pistetään päälle, niin kuitenkin niin kuin osakeyhtiötä tai Y-tunnusta kohtaan tämä asetus käsittelee sitä. Eli tämä ei ole varastokohtainen, vaan tämä on nimenomaan tuoteryhmäkohtainen. Jos me halutaan käsitellä eri tuoteryhmiä eri tavalla, niin sitten niille pitää luoda omat tuoteryhmänsä. Okei, sitten mä en oikein ymmärrä, että mitä varten tämä asia ei ole Odossa vakiona päällä, mutta kun se laittaa päälle, niin Odo ensimmäisenä valittaa, että niin kuin nyt meillä ei ole asetettu niin kuin riittävästi tilejä tänne näin. Jolloin tätä varten pitää luoda tänne kolme uutta tiliä. Ja ne on tuossa luotuna oikeassa alakulmassa. Eli me tarvitaan tänne itse asiassa tällaiset tilit kuin varaston arvo, ostojen väliaikainen arvo ja myyntien väliaikainen arvo. Tässä tapauksessa me ollaan käytetty näitä tileillä kohdissa 15, 30, 1, 3, 2 ja 3, 3. Jos on tätä tilikarttaa muokannut itse, niin sitten ne voi luoda sinne ihan miten vaan. Niissä kannattaa tehdä tällaiset karentaustyyppiset tilit ja sitten niin kuin sallia konsolidointi, niin ei tule ongelmia näiden suhteen.
tämä on se kirjanpito-osio, jossa voidaan hienostella loputtomasti, mutta näin tämä niin kuin käytännössä saadaan toimimaan. Okei, sitten lähdetään katsomaan varaston arvoa. Meillä on kaksi tapaa lähteä katsomaan varaston arvoa. Ensimmäinen on se, että me mennään katsomaan Odon kirjanpitomodulista tätä pääkirjaa, eli englanniksi General Ledgeria, ja sitten me voidaan myös katsoa niin kuin varaston arvoa varasto-ohjelmiston inventorivalikon kautta. Ja tämä prosessi, millä tavalla tässä niin varaston arvo oikeasti syntyy, niin tämä tapahtuu hankintojen kautta. Eli prosessi menee sillä tavalla, että ensimmäisenä me tehdään tilaus. Kun me ollaan tehty tilaus, niin tämä ei vielä vaikuta millään tavalla meidän varaston arvoon. Sitten kun käsitellään toimitus ja vahvistetaan se, eli se tuote saapuu toimittajalta meidän varastoon, niin nyt se näkyy arvona. Sitten seuraava askel tässä on se, että toimittajalle tulee lasku, ja nyt kun me kirjataan se lasku järjestelmään, niin se näkyy arvona ja näkyy kululla. Sitten jos meillä on manuaalinen järjestelmä, että meillä ei ole yhteydessä pankkitiliin, niin siinä vaiheessa seuraava askel on se, että me merkitään, että tämä on tullut maksuun toimittajalta, tai tämä on maksuttanut toimittajalle, jolloin itse asiassa Oulu tekee tilioinnin tästä näin, ja sitten se täsmää kulun ja arvon, kulun ja arvon niin täsmää. Eli kun kirjanpidossa puhutaan debitistä ja kreditistä, niin siinä vaiheessa täsmää toisiinsa. Ja vielä viimeinen vaihe tässä on se, että me tarvitaan tähän pankkitili tapahtuu. Ja kun se täsmätään, niin sitten tämä prosessi on valmis. Jos odotan, niin ei käytä kirjanpitojärjestelmää, niin varsinkin tämä loppupää jää helposti roikkumaan, jolloin sitten tulee niin kuin varaston arvoihin melkein mitä sattuu. Okei. Eli ensimmäisenä vaiheessa on se, että me tehdään tuotteiden osto ja sitten millä tavalla tämä ruvetaan näkemään Odossa. Me mennään katsomaan kirjanpitoon, me mennään katsomaan siellä tätä pääkirjan raporttia ja nyt me nähdään se, että täällä järjestelmässä meidän ostama tuote näkyy sekä tällä tilille 1531 varaston arvo että sitten 1532 varaston arvo interimostoille. Sitten kun toimittaja lähettää laskun sisään, niin se näyttää tältä, ja nyt se on sitten maksettu, niin nyt se näkyy tässä vaiheessa ostovelkojen tilillä. Eli täällä näkyy 2870 ostovelat. Nyt me nähdään se, että täällä on maksettu tämä toimittajalle, jolloin tämä on tässä jo näkyvissä. Sitten kun me määritellään se maksetuksi, niin tämä lainee pikkasen, eli meille tulee tähän ostovelkoihin uusi kappale rivejä, jolloin me nähdään se, että me ollaan nyt maksettu sen tälle pankkitilille, ja näin tätä on tehty, mutta me tarvitaan vielä tähän asiaan se, että me tarvitaan tähän pankkitapahtuman täsmäytys, jotta nämä ylimääräiset tilit saadaan tyhjäksi. Eli ensimmäinen tässä on se, että kun me luodaan tähän asiaan pankkisiirto, niin tämä tapahtuu Odossa register paymentin kautta. Ja tämä nyt siirtää tämän, kun tämä on kirjattu, niin tämä siirtää tämän maksatuksessa tilaa, eli englanniksi in payment. Ja koska tuo on vihreä tuo vinon alla, niin aika moni kuvittelee, että okei, tässä tämä on selvä, me ei tarvitse tässä niin kuin enempää. Mutta meiltä puuttuu vielä se pankkitilitapahtuma. Miten me se pankkitilitapahtuma tehdään? Niin me mennään kirjanpitomoduliin ja kirjanpitomodulista niin me luodaan tänne uusi kappale pankkitilitapahtumia. Ja nyt tässä pankkitilitapahtumassa on oleellista itse asiassa kirjata niin, että me kirjataan sinne pankkitilin alkusaldo, loppusaldo sekä sitten, että mitä sieltä niin kun oikein tapahtuu. Ja nyt kun me maksetaan tässä, niin kun, nyt kun tämä luodaan käsin, jos meillä on pankkiyhteys, niin siinä vaiheessa se tekee tämän automaattisesti. Mutta kun tämä luodaan käsin, niin oleellinen juttu on se, että kun tililtä lähtee rahaa, niin meidän pitää merkata se negatiiviseksi. Eli tässä vaiheessa tätä odotetaan sitten niin kun tiliä sen oikein debitin ja kreditin kautta, mutta kun tililtä lähtee rahaa, niin se summa merkitään negatiiviseksi. Kun se tulee rahaa myynneistä, niin se merkataan positiiviseksi. Kohtuullisen yksinkertainen, mutta tämä vaan pitää muistaa, että näin se pitää tehdä. Sitten se pitää täsmätä,
Eli tässä vaiheessa painetaan rikonsaan nappulaa ja sitten katsotaan, että, niin kun, että menee hyvällä tuurilla, jos siinä on esimerkiksi viitenumero ja toimittajan nimi niin kun oikein, niin Odo osaa automaattisesti mätsätä tämän keskenään, mutta jos ei ole, niin sitten pitää katsoa, että joo, toi on nyt se toimitus ja tässä on tämä pankkitilitapahtuma, nyt mä yhdistän nämä. Ja tämä on pakko tehdä myös käsin siinä vaiheessa, jos asiakas on, tai no, jos me ollaan siis maksettu tälle toimittajalle tämä osissa. Sitten kun se on maksettu, niin me nähdään tuollainen vihreä viiva tuolla ruudun oikeassa laidassa, joka kertoo, että tämä on paid. Eli nyt tämä prosessi on valmis. Lopputulos kirjanpidossa, jos me siirrän tätä mun naamaa niin pikkasen tästä pois, niin näette varmasti tämän näin, niin me nähdään täällä, että varaston arvo on yhteensä 10. Tässäkin tapauksessa me ollaan ostettu niin kuin 2 kappaletta näitä meidän esimerkin mukeja. Kohta näytetään livenä, kun me mennään katsomaan tätä asiaa oikeassa elävässä järjestelmässä. Okei, no sitten oletetaan, että meidän tuotteen hinta vaihtelee. Eli me nyt varsinkin, kun inflaatio lähtee tästä taas nousemaan, niin meidän ostohinta vaihtelee tälle asialle. Niin. Meillä, jos tämä muki maksoi tänään 5 euroa ja huomenna 15 euroa, niin se tietysti vaikuttaa meidän katteeseen, jos olettaa, että meidän myyntihinta pysyy samana. Mutta miten me käsitellään tällainen asia kirjanpidossa? Meillä on 2 vaihtoehtoa tähän näin käytännössä. Meillä on FIFO, eli First In, First Out, joka tarkoittaa sitä, että varaston arvo määritetään oikean ostohinnan mukaan. Meillä tulee 5 kappaletta mukeja, niin siitä lähtee ensimmäisenä ulos sitten se, mikä on tullut ensimmäisenä sisään, eli kaikkein vanhin tuote. Average Go, eli tämä on keskiarvo ostettujen tuotteiden hinnoista, ja tätä voi käyttää siinä vaiheessa, jos sillä ei ole niin hirveätä väliä, että mikä se ostohinta on ollut. Tämä on aika yksinkertainen. Sitten jossain on käytössä myös tällainen niin kuin last in, first out. Ja se Suomessa kirjanpitolaki mun mielestäni, en ole lakimies, niin ei aseta tällaista rajoitusta. Tätä saa käyttää, mutta ei ole pakko. Ja suoraan sanottuna minun on vähän vaikea niin kuin ymmärtää, että mikä olisi niin kuin, sellainen liiketoiminnan periaate, joka oikeasti antaisi syyn käyttää tätä. Ok. Nyt siirretään naamaan taas oikeaan paikkaan tässä näin, että tätä pystyy katsomaan. Ja nyt me ollaan tehty sillä tavalla, että me ostettiin tänne 5 euron tuote. Ja sitten me ostetaan 1 kappale, ja sitten me ostetaan 2 kappaletta tuotteita kappalehintaan 15 euroa. Eli nyt me ollaan just ostettu sinne, anteeksi, se ensimmäinen osto oli 10 euroa. Ja sitten me ostetaan 2,15 euroa. Niin nyt tähän tarkoittaa sitä, että meillä oikeasti varaston arvo on 40 euroa. Se on 10 euroa plus 30 euroa. Ja me nähdään tämä itse asiassa nyt tästä niin tämä tilitä 1531, jolla nyt tämä näkyy täällä, että tänne on ostettu näitä, tuossa on 10 osto ja tuossa on se 30 osto. Ja näin tämä näkyy täällä oikein. Sitten kun tuotteita myydään, niin millä tavalla tämä nyt vaikuttaa tähän varastoarvoon? Ollaan edelleenkin tässä FIFO-tilanteessa, niin kun me myydään yksi tuote, niin me myydään se täältä hintaan 200 euroa ja toimitetaan asiakkaalle. Miksi se ei näy vielä täällä varastossa? Miksi meillä varastoarvo on edelleenkin 40 euroa? Se johtuu siitä, että vaikka me ollaan toimittu se asiakkaalle, niin me ei ole laskutettu sitä. Eli Odoo edellyttää sen, että me luodaan lasku tälle tuotteelle, jotta se voi näkyä niin kuin varaston arvossa. Ja nyt tämä asiakkaan lasku menee kanssa samalla tavalla, eli me luodaan lasku ja sitten me voidaan kirjata tähän niin tämä maksatus. Niin tämä siinä vaiheessa siirtyy tilaan in payment. Ja nyt me nähdään tuossa ruudun alalaidasta se, että mitä tämä vaikuttaa niin kuin meidän myyntisaamisten tiliin sekä sitten mikä on outstanding receipts englanniksi, niin asiakasmaksuihin. Ja jotta tästä päästään eteenpäin,
niin siinä vaiheessa, kun se asiakas on sitten maksanut sen 200 € sen tilijöity, niin meillä näyttää meidän pääkirja siltä, että meidän varaston arvo on yhteensä nyt 30 €, joka pitää täysin paikkansa, koska me myytiin sille asiakkaalle. Sillä ei ole mitään väliä, varaston arvolle ei ole mitään väliä sillä, että mikä sen tuotteen myyntihinta on. Ainoastaan sillä on väliä, että millä se ollaan ostettu. Eli vaikka meillä on näitä taikamukeja, niin 600 € potentiaalisen liikevaihdon arvosta, niin vain sillä on väliä, että mitä me ollaan itse sitä oikeasti maksettu. Se vaikuttaa varaston arvoon. Alright. Sitten toinen paikka tämän kirjanpitomodulin lisäksi, missä näitä varaston arvoja pystyy näkemään, niin se näkyy täällä varastossa, ja täällä on olemassa sitten tällainen inventory valuation. No, tämä inventory valuation on sinänsä kiva katsoa, että tästä me nähdään, niin tämä on aika paljon selkeämmin, että me ei täällä tarvitse ihmetellä debittien ja kredittien kanssa. Me nähdään tässä selkeästi se, että mitä on niiden siirrot ja mitä on mennyt ulospäin, mitä on mennyt tullut sisäänpäin. Ja oikea syy kuitenkin tähän, että mitä varten me halutaan mennä katsomaan tätä varaston arvoraporttia tästä varastotoiminnosta, on se, että täällä on tällainen inventory at date, joka antaa tietyn päivän varaston arvon. Ja tämä on usein sellainen, mitä kirjanpitäjät nimenomaan kaipaa. Ok, sitten kun joskus tulee vielä myös sellaisia tapauksia, että tuotteita täytyy pystyä palauttamaan. Niin miten tätä käsitellään sitten Odossa? No, tätä käsitellään sillä tavalla Odossa, että ensimmäisenä meidän pitää muistaa se, että tuotteen palautus ja rahojen palautus ovat kaksi erillistä toimenpidettä. Ja kun tämä tehdään, jos me palauttaa rahoja, niin tämä pitää muistaa kirjata oikein päin tiliotteelle. Eli muistatko sen, että tämä oli plussaa tai miinusta, mitä se pitää tehdä. Ja sitten puhutaan tällaista RMAsta, eli tämä on Return Merchandise Authorization. Eli tämä tarkoittaa sitä, että oikeastaan halutaan hallita sitä, että annetaan lupa tuotteiden palautukselle. Tämä on joissain liiketoiminnassa tärkeä asia. Odo vakiona ei tuota tätä, mutta tähän on esimerkiksi Browserinfolta, taitaa muistaakseni olla Cypressiltä kanssa hyviä moduleita, joiden avulla tätä RMA-prosessia pystyy käsittelemään, ja suosittelen lämpimästi näiden käyttämistä sen sijaan, että lähtee nollasta pisteestä tekemään jotain itse. Eli kun tuote palautetaan, niin erikseen käsitellään rahojen palautus ja erikseen käsitellään tämä tuotteen saapuminen varastoon. Kun se tuote on saapunut varastoon, niin siinä vaiheessa meidän vaikutus pääkirjan ja varaston arvoon kirjautuu heti ilman, että me nähdään se rahojen palautus. Okei, ja sitten mä kerroin vielä teille sen, että täällä on olemassa Odon eri versioissa erilaisia toiminnallisuuksia. Ja hyvä puoli on se, että täällä Odo 14 ja 15 tämä toiminto on suurin piirtein sama. Eli täällä varaston arvotus löytyy varaston ja raportointin valikosta, mutta 16 tämä on eri paikassa. Ja sitten tässä on vielä semmoinen ihmeellinen juttu, että tuo valuation välillä tuntuu katoilemaan sieltä valikosta. Tämä on nyt mitä ilmeisemmin ominaisuus, eikä suinkaan bugi, jolloin tätä pitää pystyä katsomaan, että mikäköhän tässä nyt oikein on syynä. Ja mä en osaa, suoraan sanottuna, en osaa ihan vielä selittää sitä, että millä perusteella tämä valuation välillä näkyy ja välillä ei näy 16. Mutta on hyvä tietää, että jos teillä on jo 16 käytössä, niin se käyttäytyy pikkasen eri tavalla kuin 14 ja 15. Ok, sitten toinen, mikä näyttää vähän erilaiselta, niin on se, että tämä varastonhallinnassa näkyvä niin stop-valuaatio, niin ne näyttää tällaiselta, ja 16 sitten tämä puolestaan näyttää tällaiselta. Eli tästä niin tämä on uudelleen designattu 16, että me pystytään näkemään nämä täältä, mutta tämä ei ole niin kirjanpitomainen kuin 14 ja 15, tai enemmän toiminnalliseen käyttöön selkeästi tarkoitettu. Ja sitä varten tässä on sitten olemassa nämä nappulat tähän sijainteihin ja varastonmuuden täynnäykseen. Ok.
Meitä on myös kysytty sitä, että niin ensisijaisesti jos meillä on olemassa tosiaan, niin maahantuontikustannuksia, miten ne pitää ottaa huomioon tässä järjestelmässä, eli puhutaan taas landed costeista. Ja tässä on se, että niin, siihen on olemassa niin mahdollista tehdä se ODOlla, mutta se on tosi työlästä. Eli jos me haluttaisiin käsittää täällä, niin meidän pitäisi lisätä niin kulutuskustannukset, vakuutukset, tullit, jne, niin käsin tällaisille ostolaskuille. Ne, kannattaa käyttää niin kuin odon etikettejä tähän, jos tällä linjaa lähtee, mutta tässä on sellainen moduulisuositus, että kannattaa käyttää mieluummin BrowsInfon Automated Stock Landed Cost Calculation, joka tekee tämän asian niin kuin, odon järjestelmän ylläpitäjän puolesta ja helpottaa elämää noin kilometrillä. Lämmin suositus tälle moduulille. Tämä on yksi niitä, että jos tätä tarvitsee käsitellä, niin tähän kannattaa 50 euroa käyttää. All right. Tässäpä oli tämän esityksen teoriaosuus. Nyt me lähdetään katsomaan tätä sitten, että miltä tämä näyttää käytännössä. Ja. Mennään katsomaan täältä. Eli meillä on tässä, mennään suuremmaksi. No niin, niin tässä on nyt ODO-järjestelmä. Tämä on puhdas ODO-järjestelmä. Jos mennään katsomaan meidän tätä järjestelmää, niin me nähdään, että tämä on täysin tyhjä. Mä avaan tämän nyt pääkirjan tähän, että me pystytään näkemään tämä yhdessä, ja kun palataan aina niin jokaisen askeleen jälkeen tähän näin. Alright. Eli me palattiin pääkirjaan, niin, me palataan tähän pääkirjanäyttöön useamman kerran tässä, kun me katsotaan kaikkia toimintoja, mitä meidän pitää tehdä. Ja sitten mennään katsomaan täältä meidän tuotteita. Tuotteet löytyy tuolta. Mä oon nyt luonut tänne yhden kappaleen tuotteita, joka on tämä taikamuki, ja meillä on 0 kappaletta niitä. Kun me mennään katsomaan tätä mukia, niin me nähdään se, että tämä on laitettu tuotekategoriaan kahvimukit. Ja mennään katsomaan vielä täältä niin tuotekategoriat. Ja nyt täällä tuotekategoriassa me nähdään, että tässä on tämä kofemux. Ja sitten täällä on nyt sitten niin kuin tämä on nyt first in, first out. Ja me nähdään se, että niin kuin sille on asennettu inventorivaluaatio täältä. Ja me nähdään täältä niin nämä välitilit kanssa. Eli ihan ensimmäisenä, mitä me lähdetään tekemään, niin me lähdetään tekemään osto. Eli lähdetään tekemään nyt ostoherralta nimeltä Ossi Vendor. Ei Ossi klientti, vaan Ossi Vendor. Tässä taikamukin. Ja nyt mä suosittelen niin, että jos kokeilet tätä asiaa, niin asiaa tyhjässä ODO-ympäristössä, niin ottakaa verot pois päältä. Ne voi tuosta niin kuin napauttaa, jolloin nyt meillä on helpompi seurata tätä, että mitä tässä oikein tapahtuu. All right, eli tässä oli 10 euroa tähän tuotteelle, ja nyt vahvistetaan tilaus. Näkyykö tämä vielä meidän pääkirjassa? Mitä veikkaatte? Ei näy. Miksi? Koska me ei ole vielä otettu varastoon mitään tätä vastaan. Eli toisin sanoen, nyt meidän pitää painaa tuosta kuorma-auton kuvasta ja nyt me päästään näkemään tämä, että miltä tämä näyttää tulevan varastossa. Ja siellä se on tulossa varastoon, vahvistetaan tilaus ja nyt me olemme tämän ottaneet vastaan varastoon. Eli voidaan mennä katsomaan meidän varastoa. Ja nyt me nähdään, että tätä on käsissä yksi kappale, joka on tullut toimittajalta. No näkyykö tämä nyt pääkirjassa? Kyllä näkyy. Eli nyt me nähdään tämä, että tämä on tullut niin tähän meidän välitilille varastoon kreditiksi 10 euroa ja sitten on tullut debitiksi 10 euroa tänne kanssa. Ja nyt jotta jos tämä odon pääkirjan näkymä ei ole tuttu, niin tämä löytyy itse asiassa täältä tässä rivillä on tämän seuraavien rivien yhteenveto. Eli tämä käsittelee tästä alaspäin. Ei päinvastoin. Tämä oli sellainen, että tämä saattaa niin kuin vähän sekoittaa, mutta on hyvä tietää, että tuosta nuolesta alaspäin on näin seuraavan nuolen saakka, niin tämän sisällä.
Ok, jatketaan tätä toimintoa. Mennään ostamaan. Tuolla osto. Nyt tehdään toimittajalta lasku. Ja nyt toimittajalta tulee 10 euron lasku. Vahvistetaan se. Annetaan sille vielä laskulle päivämäärä. Näin. Näkyykö tämä nyt kirjanpidossa? Kyllä tämä näkyy kirjanpidossa. Mennään katsomaan täältä kirjanpidosta. Eli nyt meillä on tänne ilmaantunut lisää rivejä. Me löydetään tämä niin kuin itse asiassa sekä ostovelkatililtä että ostotililtä. Ja taas sama juttu näkyy niin kuin debittinä ja kreditinä näiltä. Ja seuraavaksi vaiheena on tässä se, että me kirjataan tälle, että tämä on maksettu. Eli tuosta register paymentia. Ja otetaan tämä nyt tästä niin kuin talteen. Tai tästä loppuun tuosta talteen. Ja kirjataan tämä maksuksi. Ja nyt kuten muistatte tästä PowerPointista, niin nyt tämä on niin kuin maksussa tilassa. Ja kun me mennään katsomaan, mitä meidän General Ledgeri näyttää tästä, niin tänne ilmaantuu lisää rivejä. Eli meillä on nyt olemassa täällä niin kuin outstanding paymentteja. Ja ostovelkoihin tuli kanssa niin kuin toinen rivi tästä lisää. Nyt me nähdään se, että pankilta on tullut tänne lisää tuotteita. Jatkamme prosessia. Seuraavaksi meidän pitää tehdä tiliote tästä. Eli mennään kirjanpitoon. Ja nyt kun meillä ei ole pankkitili kiinni täällä, niin me luodaan tänne pankkitili tällä hetkellä itse. Eli ensimmäisenä tämä on nyt pankki ykkönen. Ja aloitetaan niin, että meillä on vaikka 1 000 euroa meidän alkutili, alkusaldo. Sitten tähän voidaan laittaa tämä vaikka viitenumerona. Mä tiedän, että Suomessa ei viitenumeroita ole, niissä ei ole kauttaviivoja, mutta laitetaan helppouden vuoksi tähän näin. Ja sitten annetaan vielä, että se on tullut Ossi Vendorilta. Ja nyt tähän pitää pistää 10 euroa, koska se on se summa. Mutta huomatkaa, koska tämä on lähtenyt tililtä, niin siinä vaiheessa pitää pistää miinus 10 euroa. Ja nyt me nähdään, että Odoo kertoo meille, että tämä tilin loppusaldo pitäisi olla 990 euroa. Meidän täytyy käsin laittaa se tähän näin. Jos tämä olisi oikeasti kiinni pankissa, niin tätä ei tarvitsisi tehdä, mutta tämä niin kuin nyt auttaa myös niin kuin selvittämään tämä ja ymmärtää tämän kokonaisuuden. Eli nyt kun me saatetaan postia tästä, nyt me ollaan kirjattu tämä pankkitilitapahtuma tänne. Se näkyy itse asiassa täältä General Ledgeristä kanssa. Tuolla näkyy pankkitili auki, sieltä tulee. No, tämä on se virheellinen, että tässä initial balance on nolla, mutta ei anneta sen häiritä. Mutta nyt me nähdään se, että täältä on lähtenyt tämä 10 euroa, toimittajalle. Jolloin seuraava viimeinen askel tässä on se, että tämä tilioidaan. Eli tökätään reconcile. Ja nyt kävi tuuri. Odoo automaattisesti osasi ymmärtää tänne, että tämä kohdistui tähän asiaan. Aina ei käy näin hyvä tuuri, eli ja siinä vaiheessa pitää sitä niin kuin, näpötellä se, että Odooseen kirjoitettu tapahtuma ja tilioittajat löytyvä tapahtuma, niin nämä täsmää nyt toisiinsa. Eli me oltiin onnekkaita senkin takia, että mä itse asiassa kirjoitin tuonne nämä tiliasiat asiat itse, niin Odoo pystyi täsmäämään tämän itse. Miltä meidän nyt näyttää sitten meidän pääkirja? Nyt otetaan päivitys tästä. No niin, nyt näyttää pääkirja hyvä. Me voidaan sulkea tästä nämä ylimääräiset rivit pois ja lähteä oikeastaan keskittymään näihin kahteen ensimmäiseen riviin. Me nähdään tässä se, että nyt meillä varaston arvo oikeasti on 10 euroa, koska me ollaan ostettu yksi kappale 10 euron mukeja. Tästä me nähdään se, että niin tässä se on VH1 kautta tullut sisään tähän niin meidän varaston arvoon. Okei, sitten ostetaan tätä tuotta lisää.
Ja nyt ostetaankin se tuotto sisään, sillä tavalla se hinta on noussut. Eli lähdetään tekemään herra vendorilta 2 kappaletta hintaan 15 euroa per kappale. Eli nyt meillä on 30 euroa tässä niin kuin hintaa näissä. Annetaan vendor-referenssi, olkoon sitten vaikka 1, 2, 3 ja vahvistetaan tilaus. Sitten me otetaan tuote vastaan ja vahvistetaan tuote. Eli nyt tämä on taas tullut varastoon. Näkyykö tämä generaaliliikkeessä? Anteeksi, pääkirjassa? Kyllä näkyy. Ja nyt katsokaa, kiinnittäkää huomiota siihen, että tämä löytyy myös täältä niin kuin välitililtä 30 euroa ja täältä päätililtä. Tehdään prosessi loppuun. Eli tehdään tästä nyt niin kuin lasku. Vahvistetaan lasku. Vahvistetaan lasku. Merkitetään lasku maksetuksi. Jälleen me ollaan in payment-tilassa. Ja sitten mennään kirjanpitoon ja kirjanpidosta tehdään. Kirjanpidosta tehdään nyt tarkkana sitten näiden saldojen kanssa. Jos te luotte näitä niin kuin tapahtumia itse, niin teidän pitää muistaa se, että alkusaldo ja loppusaldo täytyy täsmätä tapahtumien kanssa plus siihen alkusaldoon, mikä siellä on. Niin. Tämä on se syy, minkä takia mä laitoin 1, 2, 3 tähän näin, jotta me saadaan mätsättyä tähän näin. Ja se on nyt ei laittakaan sinne oletetaan niin, että se on maksanut joku muu. Olkoon vaikka mutta sinne on tilille, sille, joo, eli tämä faktorin rahoitusta maksetaan sinne se miinus 30 euroa meidän tililtä postitetaan. Ja sitten mä tein virheen. Minkä virheen mä tein? Mä tein virheen siinä, että mä en huomannut korjata tätä loppuhintaa. Palataan takaisin tähän näin. Tehdään, korjataan hinta, se on 960. Odo olisi valittanut meille muuten tästä näin, mutta nyt se on hyvä korjata tämä ennen kuin me tämä nähdään noin. Ja sitten mennään tilioimaan tämä. Ja se on sitten vendori. Näin, nyt me nähdään, että nyt tämä on niin täsmä. Eli vaikka sen maksusuorituksen tehtiinkin niin kuin eri firmalle, tässä tapauksessa faktorin rahoittajalle, niin se kohdistuu tähän. Ja tämä on nyt hyvä niin kuin näkymä siitä, että Odoo ei ymmärrä tätä niin kuin suoraan, koska täällä tämä partneri, eli Odoon kontakti ei ollut sama, niin meidän piti käsissä tähän laittaa. No niin, suljetaan statementti. Ja nyt mennään katsoa General Ledgeria. Ja mitä meiltä löytyy täältä? Nyt meiltä löytyy täältä. Täältä löytyy. Mielenkiintoista tavaraa. Eli nyt me nähdään se, että meillä on 40 euron arvo varastossa. Meillä puolestaan niin välivarastossa tavarat on siirtynyt sieltä tänne päävaraston arvoon. Meillä ei ole ongelmaa niin kuin maksusuoritusten kanssa, kaikki on suoritettu ja meillä pankistakin on lähtenyt 40 euroa. Jos me halutaan hienostella, niin voidaan katsoa vielä ostovelkoja ja ostoja, mutta eipä täällä mitään yllätyksiä ole. Eli jatkamme prosessia seuraavaksi sillä tavalla, että tehdään myynti. Mennään tekemään myynti. Me tehdään tarjousosi asiakkaalle.
ja myydään sille nyt tämä tuote, niin hinta on 200 euroa. Ja otetaan verot pois häiritsemisestä. Näin, tämä on, Oru tekee tämän tilion, niin ihan ok, mutta tämä, niin kun tätä opettelee ja ymmärtää, että miten tästä niin toimii, niin on helpompi ottaa verokäsittely pois tästä asiasta sotkemasta. Vahvistetaan myynti. Ei, nyt me olemme myyneet yhden kappaleen. No, näkyykö tämä nyt meidän pääkirjassa? Te veikkaat. Ei näy. Eli nyt me nähdään täältä niin meidän pääkirja. Minkä takia tämä ei näy pääkirjassa vielä, vaikka me ollaan myynti tehty? No sen takia, että tämä on vasta niin kuin myyntipäätös. Meiltä puuttuu tästä odosta nyt kaksi oleellista asiaa. Me ei ole toimitettu sitä asiaa, eikä me olla vielä lähetetty asiakkaalle laskua. Eli toisin sanoen, nyt me seuraavaksi mennään tekemään tästä niin kuin toimitus. Määritellään, että juu, se on mennyt. Validoidaan. Ja mennään katsomaan pääkirjaa. Aivan oikein. Nyt näkyy, että siellä on 30 euroa balanssia. Minkä takia siellä on 30 euroa balanssia? No se johtuu siitä, että meillä on lähtenyt tämä ensimmäinen muki, joka on tämä 10 euron ostos täällä, niin se on lähtenyt pois varaston arvosta. Eli meillä oli 10 plus 30 varaston arvoa. Ja kun me tämä niin kun myydään, niin meiltä lähti varaston arvosta nyt pois 10 euroa, eli tämä ensimmäisen mukin arvo. Mennään, tehdään tämä asia loppuun täällä näin. Tehdään lasku. Vahvistetaan lasku. Ja otetaan tästä niin maksusuoritus. Noin. Ja nyt tämä näkyy taas niin kuin samalla tavalla, että tämä on maksussa. Ja me nähdään se, että tämä on nyt tullut maksusta, mutta tätä ei ole vielä tullut tilille. Millä tavalla tämä kirjataan tilille? Se kirjataan tilille sillä tavalla, että mennään kirjanpitosovellukseen ja täältä luodaan nyt seuraavaksi pankkitiliote 3. Ja nyt me olemme tämän saaneet partnerita nimeltä Ossi Client ja sinne on tullut 200 euroa. Onko luolla 11 vai 0? Ykkönen taisi olla kuin ensimmäinen myyntijärjestelmässä. Nyt meiltä puuttuu jotain tästä. Meiltä puuttuu loppusaldo, joka itse asiassa Odoo meille onneksi laskee tässä, kun me klikataan fokus tästä pois, jolloin päivittää loppusaldo 1160. Tallennetaan ja kirjaudutaan. Ja sitten tilioidaan. Ja nyt tässä taas niin pitää käsin tehdä tämä tiliointi. Tämä on vähän se, että jos olisin markkinamies, niin mä puhuisin, että tässä nyt on taas sitä niin kuin tekoälyä ja artificial intelligence, koneoppimista sun muuta vastaavaa, mutta Odoo jollain sisäisellä logiikalla yrittää näitä niin kuin mätsätä, ja se mätsäys niin kuin tapahtuu parhaiten sillä tavalla, että, niin kuin, että oliko tässä sitä viitenumeroa vai ei, niin meipäs nähdään, että joo, tuossa mä taisin kirjoittaa laskun numeron väärin, jos mä olisin kirjoittanut siihen jonkun vaikka tuo Invi-tiedon, niin sitten tämä olisi automaattisesti sanonut mätsätty tämän, mutta nyt Odoo arvaa meille, että tämä on näin, ja meidän pitää hyväksyttää panema tuosta Validate. No niin, nyt me olemme myyneet tämän tuotteen. Mennään katsoa pääkirjaa. Ja nyt pääkirja toimii entistä huomattavasti laajemmin. Eli nyt mäpäs näytän vielä sen, että myydään toinen tuote vielä 200 euroa ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Eli mennään vähän nopeammin täältä näin. Mennään myymään. Myydään taikamuki. Yksi kappale 200 eurolla. Verot pois häiritsemästä. Valmius tänään.
Confirm. Siinä on nyt meidän numero. Hoidetaan toimitus. Valmis toimitus. Palataan takaisin myyntiin. Voidaan lasku. Tehdään lasku. Vahvistetaan lasku. Ja nyt meille itse otetaan toimitusta saman tien tuossa mukaan. Tämä on se oikea laskun numero. Ja sitten maksetaan paymentti. Ja nyt merkataan 200 € tulleeksi. Näin. Ja sitten voidaan palata kirjanpitoon. Ja kirjanpitoon tehdään, niin seuraavaksi, onko tämä nyt pankki 4? Ja täältä on nyt sitten Ossi klientti maksanut 200 €. Kun tallennetaan, postaillaan, tehdään virhet. Huomattiin taas, että tämä ending, loppusaldo ei ole oikein. Korjataan se loppusaldo samaksi kuin mitä tuo Oulu näyttää tuossa 1.30. Nyt me pystytään tallentamaan tämän, postaamaan ja tilioimaan. Ja nyt, koska tämä Oulu huomasi, että tämä on oikein, niin nyt tämä pystyy tekemään tämän tilioinnin automaattisesti. Eli nyt meillä on sitten järkeä mennä katsomaan, mitä tapahtuu meidän pääkirjaan. Otetaan tästä nyt kokonaan uusi päivitys. Ja nyt tässä rupeekin tulemaan tavaraa aika paljon. Eli kuinka paljon nyt sitten hienokin paljon kysymys. Meillä oli 3 tuotetta siellä, me otettiin 10 €, 15 €, 15 €. Niin paljon meillä on varastoarvoa jäljellä? No me ollaan myyty se 10 muki, sitten me ollaan myyty 15 € muki, ja sitten meillä on jäljellä vielä toinen 15 € muki. Eli kuten näette, niin me ollaan tuossa itse asiassa ostettu näitä mukit. Tämä on se jälkimmäinen, tässä ostettiin 2 mukia, ja tuossa ostettiin 1 muki. Tämä on ensimmäinen myynti. Ja tässä me ollaan nyt, meillä on sitten niin kuin nämä uloslähteneet. Eli me ollaan nyt itse asiassa myyty ensimmäinen muki, ja sitten me ollaan myyty toinen muki. Eli me ollaan tämä 10 € maksava muki myyty tässä, ja tässä on myyty 15 € maksava muki. Niin tämä tarkoittaa sitä, että meidän varastoarvo on tällä hetkellä jäljellä 15 €, joka on tismalleen oikein. Sitten, onko meillä uloslähteviä mukeja täällä? No tällainen sama näkyy, mutta vaan debiittisarakkeessa. Myyntisaamisia löytyy, joo, mutta ne on taas niin kaikki kuitattu, että ne on niin kuin, se löytyy sekä debitistä että kreditistä, koska nyt ne on maksettu. Onko meillä, no taas nämä kaikki saman tien. Joo. Eli mitä meillä pankkitilillä tapahtuu? No tässäpä tämä pankkitapahtuma näkyy. Me ollaan saatu niin kuin krediittiä 10 €, eli tämä on se, me kirjattiin tämä me kirjattiin nämä niin kuin miinuksena, koska me maksettiin nämä Niin, me kirjattiin nämä niin kuin miinuksena täältä, koska täältä tililtä lähti rahaa, ja sitten täältä plussana, koska tililtä tuli rahaa, ja ne automaattisesti odon vetää ne debittiin ja kredittiin oikein. Ostoveloissa tämä näkyy samalla tavalla. Näyttää tilioita niin kuin ihan oikein. Ja sitten myynneissä, nyt me ollaan myyty 2 kappaletta 200 € taikamukeja. Ja sitten me ollaan ostettu niitä, niin näkyy ostotileillä kanssa. Eli jos me pystytään tällainen asia nyt toimittaa kirjanpitäjälle, niin tämä todennäköisesti helpottaa kirjanpitäjän elämää aika lailla, koska Udo tekee tässä niin kuin varsin suuren osan kirjanpitotyöstä. Tämä on sitten tosielämässä pikkasen monimutkaisempi, kun tähän tulee verokäsittely myös, mutta näin tämä niin kuin tässä toimii. All right. Sitten katsotaan vielä tuotepalautus. Eli jos me mennään niin kuin käsittelemään tuotepalautusta, niin se tuotepalautus käsitellään täällä myyntimoduulissa. Tuotepalautus oletetaan nyt niin, että me halutaan tuo 15 € muki niin kuin palauttaa. Me otetaan sen toimitus täältä esiin.
Ja täällä on nyt sitten meidän pitää palauttaa tämä tuote. Muistakaa, Odossa tuotteen lähetys ja tuotteen palautus on eri asioita. Eli tämän takia tämä pitää käsitellä näin. Tuosta painetaan returnia ja otetaan tuote vastaan ja validoidaan, juu, tuli tuote on ehjä, otetaan varastoon vaan. Ja mitä tapahtuu meidän pääkirjalle? Mennään katsomaan. Pääkirja tuolla. No niin, nyt onkin mielenkiintoista. Nyt meillä on balanssia 30 euroa. Minkä takia? Koska me ollaan otettu tämä VH-retti taikamukin palautettu. Ja jos me maksetaan tästä rahoja pois asiakkaalle, saattaa olla, että asiakas niin kuin, hyväksyy, että me annetaan siitä lahjakortti tai joku muu vastaava niin kuin tuotteeksi. Se menee vähän tämän videon skoopin ulkopuolella, mutta se on mahdollista käsitellä myös niin kuin näin. Ja oletetaan, että kuitenkin se asiakas haluaa rahansa tästä näin. Niin siinä vaiheessa meidän pitää mennä tällä meidän myynnille. Meillä on lasku. Nyt meidän pitää, nyt on tärkeää ymmärtää se, että Odossa ei peruuteta laskuja. Aina kun me tehdään Odossa tällainen post-operaatio, niin se on kirjattu niin kuin kirjanpitoon for good, ja sitä ei pysty niin kuin sitten deletoimaan millään järkevällä tavalla. Se oikea tapa käsitellä asiaa on se, että me kirjataan, että lasku on nyt, että me ollaan lähetetty hyvityslasku tästä. Ja se tapahtuu tällä tavalla, että painetaan add credit note. Tuotepalautus. Annetaan siihen, se oli väärän värinen. Mä hauskin sinistä taikamukia. Ja kirjataan tämä. Eli annetaan asiakkaalle 200 euroa käteistä rahaa. Painetaan confirm. Samalla tavalla sitten register paymentti. Merkataan, että se on nyt laitettu maksuun. Joo, meille tulee sama juttu, se on maksussa. Ja meidän täytyy lopuksi vielä tehdä tämä kirjanpito niin, että me tehdään tänne tilioten 5. Ja täältä me kirjataan meidän palautus, joka on se klientti. Ja 200 euroa. Ja eipä tehdä virhettä, vaan kirjataan se negatiiviseksi. Ja tämä on se, että mitä tuotteessa ollaan oikeasti niin kuin tililtä lähti rahaa pois, niin negatiiviseksi. Ja kirjataan tänne loppusoldo 1160 nyt oikein. Tallennetaan, kirjautetaan, tilioidaan. Ja nyt nähdään, että juuta on ok. Eli tämä on ok, me voidaan hyväksyttää. Ja näin validoidaan. Ja sateenkaarimiehen jälkeen voimme mennä katsomaan pääkirjaa. Ja nyt me nähdään pääkirjasta tämä asia kuntoon. Eli nyt me nähdään se, että meillä on. Meillä ei ole enää mitään laskuja niin kuin suoritettavaa, mutta meillä näkyy tämä edelleenkin liikevaihtona. Eli tämä ei ole bugi, tämä on feature. Odossa näyttää, niin nämä ulos menevät laskut niin edelleenkin niin liikevaihto on täällä. Mutta tässä me nähdään se, että tämä on nyt niin kuin hyvityslasku. Ja me taas nähdään se, että tämä samanlainen 15 euron tuotte on tullut takaisin. Ja me nähdään se, että se on nimenomaan 15 euron tuote. Koska me muistaakseni otettiin sitä kakkosesta eli jälkimmäisestä. Eli odotassa, niin jos käyttää FIFOa, niin se osaa myös seurata sitä, että mikä on se tuote, joka siitä on palautunut, mikä se arvo on meidän omassa hinnassa. En lähde käymään näitä tarkemmin lävitse, se on ollut jonkun kirjanpito ihmisen intoa.
ja minä en ole kirjanpitäjä. Mutta tämä jo auttaa tätä asiaa. Tämä kertoo niin kuin tismalleen, mitä kaikki on tehty. Mennään katsomaan sitten vielä meidän inventaarion moduli. Eli täältä löytyy nyt tämä varaston arvo. Ja nyt me nähdään sitä, että kuinka paljon meillä täällä on oikein tehty. Tämä on nyt tällainen, että tämä on niin kuin helppo. Tätä on kohtuullisen selkeitä ja helppo suoraviivasta lukea. Me nähdään se, että tässä on ensimmäinen, itse tämä niin kuin historiallisesti menee niin, että tämä menee täältä alhaalta ylöspäin. Eli tässä me ollaan ensimmäisenä ostettu ensimmäinen taikamuki, hinta on 10 euroa. Sitten tuli tämä kaksi taikamukea, hinta on 30 euroa yhteensä, eli 15 euroa per kappale. Me myytiin yksi, siitä lähti varaston arvosta 10 euroa, ja sillä ei ole mitään väliä, millä hinnalla me myytiin se. Sillä on väliä, että mikä oli se nimenomaan tämän tuotteen ostohinta. Sitten me myytiin 15 euron muki, ja sitten se palautui se 15 euroa. Ja nyt meillä on täällä varastossa arvoa 30, koska täällä on nämä kaksi 15 euron jälkimmäistä mukia tallella. Ja jos me tästä päästä mentäisiin katsomaan niin kuin tilannetta jonain toisena hetkenä, taas onko toiminut jotain niin minuuttipohjaisesti. Jummi jammi, se toimi. Eli me nähdään, me pystytään niin kuin antamaan tästä niin näitä erilaisia aikoja myös niin kuin ihan minuuteittain, että ei tarvitse niin kuin välttämättä katsoa niin kuin päivän päätteeksi niitä. Mutta tuosta kun painetaan varaston arvo, niin nähdään se varasto kokonaisuudessaan. Okay. Oliko meillä vielä tässä jotain asioita käsiteltävänä? No, tässä oli tämä maahantuontikustannusten laskenta, mutta sitä ei mennä nyt käsittelemään, että se on kokonaan oman videonsa aihe. Mutta näin me saimme käsiteltyä tässä asiassa nyt prosessin siitä, että millä tavalla niin kuin Odossa pystyy näitä varaston arvoja niin kuin seuraamaan, mitä toimenpiteitä tässä pitää pystyä tekemään, ja mikä on se oikea prosessi, minkä avulla sitä pystytään käsittelemään. Näytän vielä, että loppuun ihan kertauksen vuoksi sen kalvo, että jos näytetään tämä arvoprosessi. Me tehdään tilaus, se ei vielä näy. Me nähdään toimitus, nyt se näkyy arvona. Toimittaja tulee lasku, nyt se näkyy arvona ja kuluna. Toimittajan arvo laittaa maksuun, niin se täsmää ne kulut ja arvot. Ja sitten loppuun vielä tarvitaan se pankkitilin tapahtuman täsmäys. Ja nyt meillä on kaikki valmista. Nyt me nähdään tämä pääkirjassa, nyt me nähdään tässä se inventaarioraportissa. Mutta tämä on tärkeää se, että tämä koko ketju tässä pysyy yhdessä, koska jos me, ja sitten on tärkeää vielä, että se tehdään oikein. Koska jos tätä asiaa lähtee tekemään väärin, niin sitten tulee sellaisia ihmeellisiä virheitä, joissa saa niinku raapia päätä, että minkä ihmeen takia tämä asia niin kuin tässä ei toimi, minkä takia tämä näyttää arvo tulevan ihan niin kuin heittää ihan häränpyllyä. Suosittelen, että asiaa harjoitellessa niin kannattaa oikeasti ottaa tällainen odon tyhjä testiympäristö ja sitten kokeilla se jollain niin kuin mielellään ilman veroja ensin ja sitten verokäsittelyä voi kokeilla sen jälkeen. Mutta tässä oli kaikki minulta. Kiitoksia kovasti teille. Mielenkiinnosta, ei muuta kuin jatkamme odon parissa.